kysytään vielä kuitenkin, että ketä täällä lavalla soittaa. Viulua soittaa Moona, Josse ja Linda. Hyvä. Banjo soittaa Eevi. Ja Aitoria tuo toisella puolella soittaa Sanna. Ja mandoliinin varressa on Olli. Ja kitaraa soittaa vieressäni Jethro. Ja laatikkoa vieressäni pauttaa Matias. Ja mun nimi on Petro ja me ollaan Takapotku. Älä koskaan pysäytä sitä!